Kuuleksä mä? Kuuleksää mua? Kuulen minä. Minä myös sua. Sitten olemmeko me valmiita? Ollaan. Hetkinen. Ketä me ollaan? Mä oon Iida Rehu. Mä oon Hankkiputaalta. Mä oon Päkärehu. Mä oon Oulusta. No niin, nyt voidaan aloittaa tämä meidän podcast. Vähän alkaa. Vau. Tätä päivää on odotettu, eikö vaan? Joo. Ja onnellisesti se nyt saa tapahtua. Jee. Mä en tiedä yhtään, mistä me puhutaan, mutta pääasiassa puhutaan. Mhm. Mikä tässä on, Iida, siistiä sun mielestä tässä podcastissa? No, aika on hyvä, mutta Aika hyvä. joo. Onko siistikö kuulet koko ajan sieltä kuulokkeista oman äänen? Joo. Tää sopii meille narsisteille. Siis narsissi, pääsiäiskukka. Niin. Eikö me olla molemmat vähän niin kuin Niin. vähän niin kuin kukkia? Mhm. Kedon. No, mutta kerrotaanko kuitenkin kuulijoille, että miksi me tehdään tätä podcastia? Ja mikä tämän podcastin nimi on? Joo. Muistatko sä, mikä tämän nimi on? Joo. Se oli se, mitä tuli tehtyä Päkärehu. Mhm. Ja tässä tulee olemaan kahdenlaisia jaksoja. Toisessa minä ja Iida Mhm. vetää omaa showta, jossa ei ole päätä eikä häntää. Vai mitä? Joo. Eli siinä on jutut hyvin vapaata. Te voitte, katselijat voitte pyytää aiheita, mistä me voitaisiin Iidan kanssa täällä keskustella. Ja sitten jos ei niitä aiheita tule, niin me keksitään niitä tässä hetkessä. Eikö vaan? Joo. Sitten toinen jakson osuus, tai toinen, mitä tuli tehtyä Päkärehu podcasti, osio sisältää aina asiakkaan ja Päkärehun keskustelua, mikäli me saadaan tänne asiakkaita mukaan. Eli mitä tuli tehtyä Päkärehu-podcastissa, käydään läpi, mitä tosiaan tuli Päkärehu tehtyä nimensä mukaisesti. Ja sitten aina tämmöisiä kevennyskeikkoja Iidan kanssa sinne väliin. Eli tällainen on tämä podcasti. Miltä kuulostaa, Iida? Aika hyvältä. Joo. No niin, nyt me on kerrottu katselijoille, minkälainen podcasti on tulossa, ja sitä emme osaa sanoa, kuinka usein näitä jaksoja tulee. Riippuu vähän tuosta Iidankin kalenterista, että Iida, haluatko sä kertoa kaikille katselijoille, mitä sä nykyään teet, eli siitä opiskeluhommasta? Ammattiopisto luovi. Joo. Eli aloitit siellä tänä syksynä. Joo. No niin, kerro, miltä on tuntunut? No, koulu on ihan jees ja oppilaat on ihan jees. Ja vähän on käyty pihalla ja tehty vaikka ja mitä. Joo. Eli amislainen, ammattikoululainen. Ihan mahtavaa. Ja sä tykkäät aika paljon tämmöistä video- ja valokuvahommista, eikö vaan? Ja oot ollut aika paljon myös mulla mallina. Elikkä mä oon kuvannut susta videoita, mä oon kuvannut valokuvia. Muistatko sä niistä jotain? No, mä ihan kaikkia muista, mutta kuitenkin. Onko ne ollut mukavia? On ollut itse asiassa. Joo. Mikä siinä on niinku parasta siinä, kun sua kuvataan? Mikä se on niinku ihaninta? Ainakin olla mallina ja olla hyvä. Se on noin yksinkertaista. Olla mallina ja olla hyvä. Siinä olisi paljon kyllä monelle oppimista, että olla vaan mallina ja olla hyvä, koska jokainen meistä on niinku hyviä lähtökohtaisesti. Haluatko sä kertoa sitten sun päivästä, minkälainen tämä päivä oli? No, ensin me käytiin pihalla ja sitten ollaan käyty aamupäivä läpi ja sitten ollaan katsottu Yle Arenaa
Ja ensin katsottiin uutisia ja sitten me katsottiin Kirjolaa. Ja sitten on ihan tämmöinen hyvä päivä. Muistatko sä montako sun luokalla on niinku oppilasta? En yhtään ihan tiedä itse, mutta kuitenkin. Joo, oppilaita on. Miten sulla on mennyt päkä? No tänäänhän mä oon käynyt kuule tuolla yhdessä vanhainkodissa kuvauskeikalla ja olipa muuten söpö tilaisuus. Siellä oli semmoista elävää musiikkia. Yksi nainen oli soittamassa ja laulamassa. Ja sen lisäksi siellä oli niinku tämmöinen niinku syyskauden juhla ulkona ja ajattelepa sitten tämä. Siellä oli poni. Siis se poni kulki siellä juhlissa niiden ihmisten keskellä ja ne vanhukset sai antaa porkkanaa sille. Tällä lailla käje ojensi ja porkkana tuossa ja se lotasi sen naamaa. Semmoinen. Ja sitten mun piti ostaa uudet kuulokkeet. Siis nämä ei ole ne. Eli kävin niin ostaa viittavailla ennen tätä podcastia itselleni uudet kuulokkeet, koska nämä on niin ihan revennyt. Mutta eihän ne ehtinyt latautua sitten tähän kuvausta ennen. Et siinä kai ne mun tärkeimmät. Sitten mä hain sut tänne ja tosi jännä fiilis, että me saadaan aloittaa tänään tämä podcast, jota me ollaan kyllä kauan odotettu. Eikö vaan? Joo. No, mikä fiilis sulla on? Mikä sun päivä ja viikko ollut? No, aika hyvät ja viikko meni tosi hyvin. Seuraavalla viikolla mä en tehnyt mitään mulla kertoin maileita. Kun en ihan ehtinyt konepana hommaa, niin vähän peruttu se vlogi tehtyä. Mitä hommia sulla niin paljon oli, ettei ehtinyt tehdä tätä vlogia? No, piti viedä mun pikkuveli peliin. Sitten mun piti mennä käymään kaverin luona ja aloittamassa vähän läksyjä ja kouluttia ja töitä. Ja sitten me mentiin, yhden työkaverin kanssa mentiin tuonne työkeikoille. Mentiin ilmeisesti Kasmisen podcastia ja Kasmekin. Okei, nyt mä oon vähän kateellinen. Siis kenenkään muun kanssa sä teet podcastia kuin mun kanssa? No, ainakin joskus tuolla Riitan kanssa, joka on tuolla mun työkaverina. Aivan. Riitalle terveisiä vaan. Joo, mäpä mies. Kun pääsee kotiin, niin pääsee sanomaan sitten. Kyllä. No, sulla oli vissiin tänään niin kuin illalla joku liikuntakerho vai mikä se olikaan? Mitä siellä tapahtui? No, meillä on tänään liikkakerho ja siellä mamma tehdään jotain, siellä kun oli keskiviikko, niin liikkakerho, niin meillä oli yhden kaverin kanssa niin voimisteluja. Ja mamma, en ole jo tehdään me tänään jotakin voimistelua. Aika mahtavaa. Sähän oot tommonen liikunnallinen ja sä tykkäät voimistella ja oot tosi taitavaa. Mä oon nähnyt niitä temppuja ihan sika paljon ja sä tykkäät esiintyä ja näin poispäin. Muistelen, että sä oot jopa jonkun sortin tähti. Haluatko kertoa siitä, mikä tähti? Voimistelutähti. Että silleen? Niin. Jännittääkö sua esiintyä niissä voimistelu? No, ei ihan jännitä. Mutta jos menee niinku johonkin harrastamaan jotakin, vaikka sählyä tai voimistelua tai jotain, niin menkää vaan johonkin pelaamaan. Niin muut menkää vaan pelaamaan. Mä just ajattelin, että mitä sä haluaisit sanoa semmoisille ihmisille, jotka jännittää esimerkiksi esiintymistä, tai jokuhan voisi jännittää ihan älyttömänä tämmöistä, että me tehdään videopodcastia. Ei välttämättä jopa halua tulla tämmöiseen, koska jännittää niin paljon. Mitä sä haluaisit sanoa semmoiselle tyypille? Jos ei halua niinku mitään videoita nähdä, niin voi myös tehdä äänipodcastia, että ei näy naamaa. Totta!
Tämä on siis ihan sairaan hyvä vinkki sille, jota jännittää. Eli tehkää pelkkää podcasteja, ei näitä naama esillä videopodcastia. Me Iidan kanssa tykätään tehdä, siis vai tykkääkö sä tehdä videopodcastia? Joo. Mutta Riitan kanssa te teette pelkkää podcastia, oliko se näin? Joo. Niin mä muistelinkin. Tykkääkö sä katsoa jääkiekkoa muuten? Joo, hyvä aihe. Kiitos kysymyksestä. Mä tykkään katsoa jääkiekon MM-kisat, mutta ja jos Kärpät on finaalissa, niin joo, ilman muuta ne pudotuspelit. Mutta mä en välttämättä hirveästi niin paljon tykkää kuin vaikka minun mieheni tykkää. Ja itse asiassa eilen alkoi SM-liiga. Ja tietenkin hän oli siinä näytön äärellä ja ajattelin siinä, että mitähän minä nyt tekisin, kun en minä nyt tuota jääkiekkoa katoo. Olin ehkä vähän niin kuin joku jääkiekko-leski tai joku semmoinen kummallinen, että tuo on nyt tuossa sitten monta iltaa. Alkaako sua väsyttää? Ei. Joo, sori, oli vähän huonoja juttuja. Kyllä ja ei se mun vastaus siihen jääkiekkoon. Joo. Entä itse? No, mulla ei niinku meidän äiti ei kovin kihassa jääkiekkoa. Te äitille. Niin, ja no, kyllä mä vähän katon, mutta ei niinku paljon. Mutta kyllä mä joskus kyllä jotakin järkevää kuvaa jääkiekkoa. Entäs iskä? No iskä on niin semmonen länsinko melkein kärppähullu. Entä se joskus kattoo. Ja aina kun tulee illalla joku peli, niin se hakee vaan jostain kapselistakin herkkuu ja menee isoinäytölle syömään ja kattoon. Se on tykäläppiä. Ai sekin aina ottaa herkkuja. Joo. Mulla on sama pahe. Eli aina, jos mä katon sitä jääkiekkoa eilenkin, mä katoin sitä vähän sivusilmällä, niin mä imin tikkareita ja söin 2 lakupatukkaa. No niin. Siis ne yhdet tikkarit on niin hyviä. Kun siitä purasee, niin sieltä tulee semmoinen jäätävä äkäinen salmiakkijauhe. Mä tykkään ihan hirveästi siitä. Hei, mikä on sun lempiherkku, Iida? No, mun herkku on jäätelö ja Paula. Vanukas. Niin. Okei. Sä et vissiin syö karkkia. En. Mikä syy? No, en mä tiedä. Ootko maistanut ikkä? En ja enkä edes halua. Et halua maistakaan. Se on ihan järkevää. Niihin nimittäin nykyään koukuttuu aika pahasti. Mieti, mä oon 45V ja mä saatan lähteä asiasta teheen ostamaan karkkia. Aika lapsellista jotenkin. Että kyllä mä sanon, että pidä toi, että älä edes mene maistaa niitä. Mieti, jos sä jäät niihin koukkuun. Niin. Mä otan huikan vettä. Joo, sama. Kyllä vesi on hyvä. Haluatko sä kertoa onko sulla jotain miesystävää? On ainakin yksi. No niin, kukas hän on? Pentti. Joo, kerro Pentistä. No, Pentti tekee työkseen, olisiko jotakin, tai missä hommia tai jotain. Ja joskus, kun mä oon jossain muualla ja hän soittaa, niin hän sanoo, että vaikka he lähtee pelaamaan tänne kavereiden kanssa, niin mä sanoin, että joo, totta kai sä voit niinku mennä. Että me vaan, että mä ei haittaa, mutta miten mun pikkuveli pärjää yksin. Jos mä oon jossain töissä tai jossain pelaamassa, niin sitten mun pitää aina tulla ajoissa kotiin, että mun mies pääsee lähteä pelaamaan ja mä jään hoitaa mun pikkuveliä ja mun vauvaa. Okei. Niin mies lähtee pellaan. Joo. Mitä se pelaa? No, se välillä vaihtelee, mutta yleensä hän pelaa jääkiekkoa.
Joo. Mutta tänne se lähtee pelaan, niin se lähtee olemaan pelaa teknistä Okei. tai padelia. Just. Eli aika urheilullinen tommonen, mutta tossa se on toimistotyöntekijä, niin ihan hyvä, että urheilee sitten iltasi, että toimistossa monesti menee niinku aika jumiin niinku niskat ja kaikki selkä ja kaikki. Että se on ihan hyvä, jos harrastaa liikuntaa. Harrastatko säkin liikuntaa? Joo, ainakin mä käyn joskus lenkillä yksin tässä kavereiden kanssa. Eilen me oltiin lenkillä, niin oltiin kavereiden kanssa. Ja tänään, jos mä käyn lenkillä, niin mä menen omaan yksin tai kavereiden kanssa. Niin katsotaan, että mitä pikkuhiljaa tästä tulee. No niinpä. Mä muistelen, että sä käyt myös kuntosalilla. Joo. Niin. Mitä sä siellä teet? No aina aina käsiä vähän. Mammi sitten mä pääsen myöntää käsiä jonkun vastaan. Meillä on huomenna tai tänään joku halkat. Joku kitarhahalkat tai pienohalkat ainakin. No se on kyllä aika monipuolista. Eikö tää ole aika rentoa tässä vaan jutustella? Mä haluaisin, että tänne tulisi muitakin, niitä mun asiakkaita aina välillä vieraaksi. Mitenhän me saatais niitä niinku houkuteltua tänne? Mitä niille voisi sanoa? Että... No ainakin voisi ottaa viestillä, että tuu Iidan ja Päkän podcastiin. Että täällä on menossa podcast, että tuu tekin tänne podcastiin. Että saataisiin vähän enemmän asiakkaita. Niin. Jos niitä jännittää tulla tämmöiseen, koska tässä on tää kamerakin, mitä niille voisi sanoa? Koska miltä tässä tuntuu olla? Tässä vaan ollaan näin. Entä tämän kummempaa? Ei oo. Säkin siinä vaan ihan rennosti varpaita koukistelet ja pyörittelet. Alkaako meillä olla podcasti kohta valmis? Varmaankin. Vai onko jotain juttuja, mitä haluaisi vielä sanoa? Mä oon kohta maailman aletaan valokuvaa hommiin. Mehän otetaan musta ja Päkästä vähän kuvia ja sitten otetaan jossain kasvista yhdessä joku kuva. Se olisi kasve. Sä haluaisit, että otetaan vähän kuvia. Niin. Se on kyllä kivaa, kun joku haluaa, että siitä otetaan kuvia. Koska aika monet ei halua, että heistä otetaan ja on niin kuin tosi ahdistuneitakin siitä, kun tulee kuvaan. Niin niitä niin kuin jännittää tulla valokuvaa. Niin musta on ihana, kun on joitakin ihmisiä, jotka sitten oikein haluaa, että heistä otetaan kuvia. Ja mehän aina sun kanssa rukattu ottaa vähän kuvia. En tiedä, minkälaisia kuvia me tänään otettaisiin. Onko toiveita? No, en ihan tiedä, mutta ehkä jotenkin se olisi vaikka mättää, mikä olisi hyvä taustaväri tuohon. Ja... Mikä taustaväri pantas? Niin. Olisiko se musta? No pitäisikö meidän esitellä tuota vihreitä? No sekin olisi, mutta yhtäkkiä mulla tuli vielä mieleen semmoinen, että mä en ole vissiin oikein ikinä ottanut susta mustavalkoisia kuvia. Missä ei ole mitään muuta väriä kuin mustaa ja valkoista. Miltä se kuulostaa? No jos on ensin vihreässä ja sitten se, mitä sä ehdotit. Niin. Vähän kuin kaksi erilaista. Niin. Mutta mitä sitten niissä kuvissa voisi olla muita, minkälaisia niin kuin aiheita? No voisi olla jotakin hauskoja kuvia. Ja sitten voitaisiin ottaa joku video tuossa. Joo. Ja voi myös haastatella siihen kameraan. Haastatella? Niin. Kumpi haastattelee ja kumpaa? No jos mä haastattelen eka sua siinä ja sitten sä haastattelet mua siinä. Mitä jos tehdään se haastattelu jo tässä? No. Haluaisitko sä haastatella mua tässä?
Niin, tuleeko tässä kovin pitkä? No se on ihan totta. Että pitäisikö jo lopetella niinkö? Että olisiko se haastattelu vähän niin kuin erikseen? Joo. Joo. No jos sä kerrot kuitenkin katsojille, mitä sä haluat kysellä multa haastattelussa, älä sano mulle, sano vaan tuonne kameralle. No, ainakin on hyvä päivä, ainakin, ja jees päivä. Mut katsotaan, jos tulee seuraava vlogi, niin katsokaa sieltä alhaalta linkistä. Eli jos te haluatte lisää mun ja Päkän vlogeja, niin Päkä voi esimerkiksi varata YouTubeenkin, niin voi vähän katsoa sieltä. Just näin, eli pistäkääpä seurantaan Päkärehu YouTube-tili. Ja sitten me avataan niin kuin Päkärehun nettisivuille nämä videopodcastit. Joo. Ja sitten niin totta kai me tehdään näistä someen semmosia reelsejä, eli semmosia vähän niin kuin semmosia syöttejä, että pannaan semmosia parhaita paloja. Tuliko tässä hyviä paloja? No tuli ainakin hyviä. Niin, eli niitä pannaan sen someen, jotta ne ihmiset vois hoksata, että hei, käympä kattoo, mitä noi Päkä ja Iida on tuolla pöpöttänyt. Onko se nyt sillä, että me otetaan tästä nyt vähän niin kuin vaan sitten valokuvia lopuksi ja se ei valitettavasti näy teille katselijat, mutta pannaan tuonne loppuun muutama onnistunut otos. Kiitos, kun katsoitte meidän videopodcastin ja tervetuloa asiakkaani tänne videopodcastiin vieraaksi, mitä tuli tehtyä Päkärehu. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Morjes! Moikka!